Moikka! Tuossa jollain aikaisemmalla videolla jo puhuin, että odottelin pakettia ja nyt se sitten on tullut. Liittyy näihin mun otevoimaharrastuksiin. Elikkä tällässä Captain Cruise Gripperit. Ja 3 kappaletta. Ja nämä kaikki on siis sellaisia, että vaatii... Tämä näistä on niin kuin helpoin. Tämä on trainer. Luntaan tuosta, että 45 kilon voiman vaatii tämä puristaminen. Sitten toi on 0,5. Tämä vaatii 55 kilon voiman. Ja sitten tämä kolmas on 1. Vaatii 65 kilon voiman. En tiedä sitten, että miten se on niinku laskettu. Se kilomäärä. Mutta joka tapauksessa niin siellä Suomen voimalajiliiton otevoimakisoissa niin naisilla olisi tämä 1 sitten se väline, millä tehdään se Silver Bullet Hold -laji. Siis mulla ei ikinä aikaisemmin ei ole ollut näitä. Mä oon yhden kerran yhdellä salilla nähnyt tällaisen, mutta en ole ikinä kokeillut. Nää tuli mulle eilenä. Ja en sitten malttanut olla eilen kokeilematta just tätä, mikä näistä nyt sitten on tää helpoin, eli 45 kilon voiman vaatisi tämän puristaminen. Eli mä oon nyt tätä kokeillut sitten pari kertaa. Minkä takia mä näet nyt sitten otin 3 on se, että 1 kappale näitä maksaa 34,90. Mutta sitten kun osti 3, niin sitten sai 15% alennuksen. Ja toinen syy sitten se, että mulla ei ollut minkäänlaista hajuakaan, että mun tuosta puristusvoimasta näillä grippereillä. Että silleen tää oli vähän arpapeliä näitten valkkaaminen. Tää ei ole helpoin. Siellä on vielä pari helpompaa vaihtoehtoa. Että se, että miksi mä nyt sitten päädyin tähän, niin oli ihan arvaus. Kun mä meinasin, että kun mä ne 3 tilaan, niin mä otan tästä trainerista sitten sen 0,5 ja 1. Kun tosiaan tää 1 on se, millä sitten se kisa käydään. Toki naiset voi myös 2 tehdä, mutta sen 2 vaatima puristusvoima oli sitten jo 90 kiloa. Ja kerrotaan nyt vielä sitten sellainen, ketä jos nyt jotain sattuu kiinnostaa, että miehet kisaa 3, minkä puristusvoiman vaatimus on 125 kiloa, tai 4 165 kiloa vaatii sen puristaminen. Tai on se vastus. Miten se nyt sitten virallisesti pitäisi sanoakaan. Mutta joka tapauksessa ihan hirveästi voimaa vaatii. Ja tosiaan äsken jo sanoin, että se laji on Silver Bullet Hold. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että pitäisi olla myös tällainen luoti. Tämä ei nyt ole virallinen. Virallinen luoti on samanpaksuinen kuin tämä on tämä, tässä tämä, tässä gripperissä tämä. Tämä on nyt, mä en nyt älynyt sitten mitata.
mutta tämä on jonkin verran kuitenkin ohkaisempi. Ja tosiaan niin se laini on sitten sellainen, että tätä ei tarvitse puristaa siis pohjiin, vaan tämä laitetaan tänne väliin. Ja tässä luodissa roikkuu sitten tällainen 2,5 kilon paino. Elikkä se on se laji, mikä on siellä otevoimakeskuksessa. Näillä grippereillä jossain muissa kisoissa tehdään sellaista lajia, esimerkiksi, että kun tämä asetellaan käteen ja sitten toisessa kädessä on toi luottokortti, tai siis täitten mukana tulee sellainen virallinen kortti, mutta nyt yleensä mikä on pankkikortti tai luottokortti, niin sen näköisestä läpyskästä on kyse. Se laitetaan tuohon, kun tästä otetaan se ote, laitetaan tuohon väliin ja sitten tämä puristetaan pohjaa. Ja taas laitetaan tuohon väliin, se taas puristetaan pohjaa. Eli kuinka monta toistoa pystyy silleen tekemään. Tai joo. Sen mä tiedän, että sellainenkin laji on niin kuin olemassa. Mä en muista, että mikä sen on sitten viralliseltaan nimeltään se. Onko se joku korttisulku tai joku tällainen suomenkielinen nimiskirja. Mutta tosiaan tässä otevoimakisoissa, mitä mä täällä, mihin mä nyt olen menossa, niin on tää tällainen silver bullet hold, missä tää luoti laitetaan tuohon väliin ja sitten otetaan aikaa, että kuinka kauan tätä jaksaa sitten puristaa tai se pysyy niin kuin tässä välissä. Eli ihan kellotetaan aikaa. Näistä grippereistä vielä sen verran, että en tiedä sitten naisista, että mikä numero on se, minkä on niin kuin, mikä joku nainen olisi pystynyt niin kuin sulkemaan ihan kokonaan, eli yhteenä. Noista Silver Bullet Hold-lajeista niin löytyy kyllä Suomen ennätykset sekä ykkösellä että kakkosella tehtynä. Ja miehissä sitten kun ne käy tuolla kolmosella ja nelosella, niin niistäkin. Mutta sen verran mä oon ymmärtänyt, että sillä nelosen gripperillä, niin ne taitaa olla ihan yhden tai kahden käden sormis koko maailmassa miehet, ketkä on ne pystynyt niin kuin suluttamaan. Eli puristaa yhteen. Niitä ei kauhean monta ole, mutta sitä en tiedä, onko kukaan naisista kolmostakaan pystynyt. Saattaa olla. Elikkä tällaiset nyt tuli sitten hommattua ja tosiaan tätä traineria, mikä sen 45 kilon voiman vaatis, niin tätä jo siis testasinkin eilenä siis. Sen takia mulla on nää tässä nyt valmiinakin sitten. Ja kun mä nyt muutaman kerran kokeilin, niin tää on todella tekniikkalaji. Ja yhden kerran sain sitten onnistumaan, että mä pystyin sen tuohon jättämään, että mä pystyin tätä roikottaa ihan muutaman sekunnin, 4 sekuntia kenties. Mutta tämä jo itsessään tästä tämän asetteleminen niin vaatii todella niin kuin teknistä tai niin kuin harjoittelua, että se teknisesti onnistuu, että siihen on joku ihan oma tekniikassa. Tässä saa avittaa täällä toisella kädellä. Näin. Ja sitten tuosta toi tuonne väliin ja sitten jättää puristuksia.
Mutta mä en edes tätä pysty sulkemaan niin kuin kunnolla. Kokeilla onnistukaa. Ei. Se ei ollut edes oikein kunnolla. Just se, kun mä oon nyt vasta muutaman kerran kokeillut, niin se menee helposti väärää kohtaa. Että se pitää just olla täällä oikeassa kohtaa tätä kämmintä ja sormia se, että se saa sen. Huomasin sen, että tää niinku tosi helposti sit niinku noin lipee. Että se pitää saada pysyä tuolla. Samoin se, että mistä sitten tuolla näillä sormilla otetaan kiinni, niin se on tosi tarkkaa. Sitten se pitäisi vissiin, niin kun tuo pikkurillehän on aika turha tässä siinä, ettei ole paljon voimaa, niin noin mahdollisimman tonne alesselle, että tuolla saa just tuolta ton otteen ja sitten se vaan tuohon tuodaan toi pikkurille. Mutta kokeillaan nyt sitten, että saanko mä yhtään tänä pysymään. Pysyis ehkä 2 sekuntia tai sekunnin, mutta tässä olisi kyllä syytä olla ne turvakengät. Että muuten voi olla parpaat lytyssä. 2,5 kiloa, vaikka se ei tälle enää paina yhtään mitään, mutta kun se laittaa tuohon väliin, niin se kyllä jo painaakin aika verran. Saati sitten, kun se tömähtää varpaille. Mä oon nyt ajatellut, että mä vasurin sitten alan tätä puristelemaan, tätä lajia niin kuin treenaamaan. Koska oikealla kädellä mä teen niin paljon noita kaikkia muita, että se on pakko sitten jotain tuolle vasurille tehdä. Ei pysty kaikkia lajia pelkästään tekemään oikealla. Ja kun tää on kuitenkin niin spesifinen, eli staattista voimaa vaativa, niin oliko se nyt niin, että dynaamista, mutta joka tapauksessa. Niin silleen mä tän teen, niin moni muukin tekee. Mut tosiaan tää oli nyt tää trainer. Mä ajattelin, että mä voisin nyt sitten tosta noin muutkin paketit tähän syssyyn. Kokeillaan nyt ihan piruuttaa, vaikka toikin on jo tekee niin tiukkaa. Tää on nyt sitten se 0,5. En edes yritä, koska se on aivan toivoton. Ei mene pohja. Mutta kyllä sen pää inahti. Mutta sitä saa jo vähän puristettua kasaan. Tai yhteen.
sitten vielä toi viimeinenkin tähän samaan syssyyn. Näytetään nyt, että nämä ihan nämä viralliset on. Iron Mindin. Saa siinä kyllä, saa siinä harjoitella. Haastetta tulee riittämään. Se ei mennyt edes niin, että olisi nyt toi edes pysynyt siellä yhtään, että olisi ottanut kiinni. Ei ole mitään, ei olisi mitään toiveita kasaa kyllä. Pysymään sitä luotia siinä. Että tässä on nyt kuukausi aikaa treenata, että kun ne kisat on. Eli tuolla maaliskuun puolestavälissähän piti olla jo SM-kisat, mutta nehän nyt tämän koronan takia sitten siirtyi tuonne toukokuun loppuun. Eli SM-kisat olisi 20, onko se nyt 29. päivä se viimeinen lauantai sinun toukokuuta. Ja sitä edellisenä viikonloppuna lauantaina on Jämsässä Masters-sarjan, eli veteraanien niin SM-kisat. Siellä pääsee sitten ekan kerran kokeilemaan virallisesti. Mutta epäilin, että en pysty tällä kyllä saamaan tulosta sillä lailla, että se vaikuttaa sen verran haastavaa. Oikein tiedä vielä, kuinka tätä sitten alkaa treenaamaan. Ja vähän siitäkin ottaa siihen. Mutta tuo pitäisi saada, niinku, kun toista tarvitsee tuo tekniikkakin opetella, niin tämä on niinku siitä sitten vielä haastavampi kuin moni muu näistä voimalajeista. Eli tällainen paketti mulla nyt tässä sitten oli, minkä mä olin tilannut ja ostannut nämä. Nämä on nyt sitten, tää on toinen, mikä mulla on nyt sitten niinku tavallaan viralliset välineet sinne otevoimakisoihin, että tämä. Little Big Corn, eli tämä sarvi, niin tämähän on toinen, mikä on virallinen väline. Että niistä muista mulla ei ole niitä virallisia välineitä. Että tulee sille ole ihan mielenkiintoista osallistua kylkisoihin. Tosiaan on ollut ihan mielenkiintoista treenata näitä, että kun näitä on niin useampi laji sitten siinä, niin treenitkin on sitten mielenkiintoista. Mutta palataan sitten jossain vaiheessa videoiden merkeissä näihin, kun jos näiden kanssa nyt sitten jotain alkaa saamaan aikaiseksi. Tämä muuten, mikä mulla nyt tässä on tämä luoti, niin tämä on taas sisäinen apuja tarttiin. Eli tämä on sellaisesta rikkimenneestä räikkävääntimestä se varsi ja siihen on sitten hitsattu tuo mutteri, että sai ton narun sitten siihen. Tämä on vähän tällainen röpelöinen tai tollainen. Mä sen takia halusin sen, ettei ole
Olisi meillä varmaan saattanut tämän paksusta jotain sileitä tankoakin olla, mutta mä ajattelin, että otetaan tätä. Ja onhan tässä sitten se, että jos mä tällä pystyn tekemään, niin kyllä varmaan sitten pystyn tekemään sillä virallisen luodillakin, että kun se on paksumpi. Että tämähän on hankalampi kuin tässä, kun tämä on ohkaisempaa, että joutuu niin kuin syvemmälle tai enemmän puristamaan pidemmälle. Että sitten se ei vaadi niin paljon sit voimaan. Tälleen mä sen oon järkeillyt, että on tää niinku silleen sitten pitäisi olla, jos tällä nyt onnistuu, niin se olisi vähän helpompaa sitten. Mutta tietysti se vaatii nyt ekana, että pystyy sitten tämän gripperin puristamaan niin paljon, että toi pysyisi siellä välisedessä. Tällaista mä nyt tänne jään sitten treenailemaan. Katsotaan, kuinka tästä tulee käymään.